Et oo voi sanoa edes mitään, kun rupes vituttaa. Tässä luki, mä yritin tilata tähän semmoista Niklaksen sitä R33 runko tota vektoritiedostoa ja sitten tähän tuli semmoinen ilmoitus, että you are not locking in your cannot add any vector drawings or your shopping cart. Ja vapaa suomennus on siihen, että ei vissi onnistu. Ainakin tässä on punainen teksti, niin mä tiedän sen siitä. Tää ottaa vielä Vesanmolta meidän tutteiliin. Ai mitä? Blueprintsiksi. Se on melkein valmiina sehän tallilla. Melkein. Ai melkein. Melkein. No. Nyt tänne hikoilee pois. Matti, minulla on vasta lauantaiksi valmiit. Säkin lupasit ajaa Suomen mestaruuden saatana monta. En oo luvannut. Pääseksä lauantaina? Hei hei Maksimi! Mikähän ne menee tällä suunnistusautolla? Tää on varmaan taloudellisia ajoja suunnistuskilpailla. Et oo voi sanoa edes mitään, kun rupes vituttaa. Vähän pohdittiin tossa Niklaksen kanssa, kun katsottiin tätä ympäristöä. Tämähän on vähän niinku tämmönen hyvin steriili tila, vähän niinku missä kirurgit toimii. Kaatapaikka aika lähellä. Niin siistiltäkin tää halli näyttää, niin ei täällä kyllä mitään moottoreita kasata. Et kyllä se menee niin, että meidän pakko joku ratkaisu tähän keksiä. Että me mietittiin, että jos me rakennettais tuohon oma huussi tuohon keskelle, mutta sit tuli tommonen idea, että ei hemmet, että meillähän on valmis pajamaja tossa noin, että ei muuta kuin vaan pressu siihen ja Niklakselle oma pikku yksiö sinne, mihin se voi sitten vaikka muuttaa, jos niikseen tulee, mutta niin rakennetaan tohon semmonen. Rakennetaan siihen semmonen moottoripurkkaamo, ei kun siis kasaamo. Siis kasataan siellä pari moottoria, ainakin yksi hyvä. Kato! Tästähän voi tehdä vaikka joku pyssy. Piu, piu. Ei tämmösiä imureita ole olemassakaan. Siinä vittu mulla koneosat ei mene valmiiksi, että mä vittu teen mitään muuta. Mä kerran... Ai saa! Toimii! Leima! Tämmösiä osia. Nää voi varmasti piilottaa multa, mutta mä löysin nää. Mitä se oli koko loppu sääkki? Mulla on tässä... Tää antenni on tässä. Mä yritän etsiä näitä radiokanavia. Missä päin pohjoinen?
mä vien tän korkeamman. Antenni on tuolla. Sen on Jari. Oho. Jalmarsson. Jari. Mua nauratti. Pysyykö siinä? Kuunnellaan heti. Niin tarvisitko sä apua vai? Ette nää homma hoidossa. Mikä tää on siis? No niin, tehdään tää siivousoperaatio. Taas tämmösiä kaupallisia mainoksia tiedossa. Elikkä niin, tämmönen huppari, mikä mulla on. Eikö se aika makea? Näitä meillä on tuolla varastossa ja näitä varmaan tilataan lisää. Ja myydään niitä halvalla, silti ulos 50 kappale. Niin, tämmönen hieno huppari. Mä dikkaan tästä. Sitten meillä on tämmösiä lippiksiä. Että näitä pystyy kans ostaa. Se oli sitten... oliko se parikymppiä kappale? Täytyy tarkistaa se hinta. Hyvä mainos, kun mä en tiedä näitä hintaa, mutta siis eihän se hinta oleellinen, vaan tää tuote. Eli 50 huppari ja 20 lippis ja silleen. Mistä niitä voi jengi tilata? Porukka katsoa tänne YouTubessa silloin, niin mistä vittu mä saan ne? en mä tiedä. Mistä näet sä? Minä tiedän. Tää on mun mielestä aika eeppistä. Meillä oli ACS:ssä hetkonen viime vuonna toi Skyline, mikä tossa on. Ja nyt tarkkaavaiset katsojat voikin huomata, mikä täällä on. Tää on mun mielestä aika eppistä. Aivan oikein. Se on tämä auto, mikä on tässä. Elikkä nyt meillä on tallissa nämä kummatkin autot ja se oli silloin Jannen auto, ketä vastaan ja ajoin kilpaa. Aika makeeta. Meillä on niinku hieno työpöytä. Mut se joku tuoli vie koko pöydän työtilan. Joo. Asiat hoituu. Joo. Mä oon vähän miettinyt, että ensi jaksossa me voitais rakentaa radio. Vittu on tää pelkkä vetoketju. Ei mä nyt vala auton muuten. Jätkä ohti vetoketju! Siis mä nitoja. Meillä on nitoja töissä hei. No se ei nyt hirveesti tässä auta. Siis sehän menee niin tuohon liimaa tuohon vai nyt vetää nyt kuukolla auton. Naulailla kato tää vedetään. Tää on kato simppeli juttu, otetaan ne tuumaset naulat vai miten nää on. Ja ei muuta kuin kuule, kato hoitaa homman, niin... Hei, aloitatko vaikka täältä? Hei! Onko salama iski, kun on koskaan kahta kertaa samaa paikkaa? Hyvä, tämä riittää. Jos teille tarvii kotiremonttia, niin hei! Sami tulee ja tekee, että kylpyhuone remontit kaikki onnistuu, että laatottaa vedetään ihan milloin vaan missä vaan laatotetaan. Jos teillä on kuvia Findrift-autoista, niin laittakaa, merkatkaa meidät ja laittakaa hashtag Findrift is back. Sitten kun näytätte semmosen kuvan ja näytätte sen meille, niin annetaan tämmönen tarra siitä vastapalkaksi. Oi, vai.